lyhyttä päivityspätkää vähän täältä Vantaalta. Eli tuossa takana näette Vantaan mopopajan rakennuksen ja Paku on tässä vieressä parkissa. Eli täällä käytiin kuvaamassa semmonen yksi video, joka tulee jonkin ajan päästä sitten julki. Aiheesta tulee kyllä silloin lisätietoa. Kromia tuli vähän tuunaantua, eli laitoin sinne nyt uudet punaiset gripit eteen ja taakse sai viimeinkin stunttihäkin kiinni, eli nyt näyttää todella hyvältä. Etuvanteen kanssa oli vähän ongelmaa, koska siinä oli tullut vähän rengasraudasta jälkeen sen sisäpinnalle, niin ei oikein tiiviisti pysynyt tuo rengas, eli se vuoti ilmaa. Mut laitettiin pyörä vaan roikkoon tuosta tangosta kattoon kiinni ja sieltä vaan eturengas irti, ja sitä kun vähän pyöritti rengaskoneessa ja hio, niin hyvähän sitä tuli. Iso kiitos avusta.